Hyvää huomenta. Päätettiin, että tuodaan teille tämmönen Ismete starter pack, kun teille ei välttämättä kaikki varusteet löydy, niin tässä olisi niinku nyt kolme meidän tekemää vippaa. Nää auttaa saamaan kaloja, jos ei muuta. Jokaiselle yksi. Joo, jokaiselle yksi. Ja sitten on tämmönen 3 isplugia ja vähän tuommoista jäätymisen estoainetta. Koska tänään kuitenkin ne reijät jäätyy teille, kun ette saa kaloja, niin toi auttaa siihen. Kiitoksia. Nyt ei vaan kamoikaan enää syyttää. Se kuulemma biohajoaa järvellä. Onks ton palluran ton sydänmuodolla merkittävä osuus? Jaa, tää on vähän lempeämpiä kaloja, ne ei taistelu niin kovaa. Elikkä meillä on nyt tällainen Siloneula vastaan Urpo Erämies Ismete taistelu ja kisasäännöt on sellaiset, että 3 pisintä kalaa saanut tiimi, niin se voittaa tämän kilpailun tänään. Ismete-lajina, vahvasti altavastaajina. Lähdetään aika reiluna ennakkosuosikkina, että Me ollaan joka reissussa tänä vuonna nostettu isompi kala mitä niiden Ismete-ennätys. Siis tää on ihan walk in the park. Kyllä tää pitäisi ottaa. Enemmän mua pelottaa sitten ehkä tuleva karppikisa niitä vastaan. Tän pitäisi olla ihan niinku Urpojen juttu. Hei kato, täällä on valmiina joku tällainen, mihin saa laitettua siinä. Mitenköhän tää näiden kavereiden systeemi toimii? Tässä on joku hieno ajatus. Viime vuonna on vähän innostuttu jopa kalastaa tätä Ismettä, että katsotaan nyt jos tänä vuonna osuisi joku vähän isompi kohdalla. Ja oikeastaan ainoa mitä pitää pelätä on Jukka. Noista 2 muusta Mitristä Teemusta, niin en mä oikein usko, että niistä on niinku vastustajia. Mitri kuvaa hienoa B-rollia ja Teemu kertoo tarinaa Jukka kalastaa. Kyllä. Kasannut Jukalle ne paskat hito. Joo, mä annoin siis ne, jotka oli vähän rikki. Noniin, voittokoti. Siloneula juoksee. Paljon kelloa? Paljon kelloa? Kello on, hetkinen, taitaa olla vähän yli 9. Ei oo ehditty kyllä kauan ole. 10 yli. Taitaa olla muuten Jukka. No se on Jukka. Jukka. Tää eikö tullut yllätyksen? Jukka heti poimii sen fisu. Tää oli se mitä me pelättiin. Jos Jukalla on hyvä päivä, niin me ollaan oikeesti kans pulaset. Mä olin just siellä tänään syöttiin, mä huomasin, että siinä Tarvitaan mitta, onko se missä? eka kala hei tänään. Ei kauan ehtinyt olla vedessä, että 71 senttiä. Just oli ehtinyt laskea, säädin vielä särkeä, kun tunti jo kädessäkin vähän painoa. Ja siitä lähti sitten rani. Ihan hyvät fiilikset tässä, että ensimmäinen kala saatu, että nyt on niinku pää avattu. Että Tunti auki. Käsittääkseni noin sai 1 kalan tuolla myös. Vielä tänne, tuu täytottaa vastaan. Vielä suoraan sinne taaksepäin. Ei oo mikään iso, mutta on se ehkä, en tiedä. Ihan pitkä. On se houku. On se hyvä. On se joo. On kyllä hyvä. Ison näköinen pää. mä luulen, että tässä menee kuule jonkun ehkä rikki kuule. 91 senttiä, päivän ensimmäinen fisu. Saat olla vähän isompi. niin, Vähän sellaista pidempää pönötystä. 71 senttiä. Kyllähän täytyy sanoa, että kaverit on ammattilaisia, ne teki sen kehän siihen ympärille, ettei mennä kalaan.
En siltikään pidä vielä sitä järjestä. En mäkään. Kukaan meistä ei oikein tykkää, että me ollaan täällä. Tuossa loppuun se lähtee ihan just juppaa. Kato. Varmaan näkyy jääaltkin hyvin, kun vaikuttaa tosi hyvä pysyä. Hyvä pisu. Ihan siellä. Ei ihan metriä rikki, mutta 98 senttiä. Nostaa meidän tulostakin aika paljon. Mutta eiköhän päästä mamma taas puremaan särkiä. Oho, saa nähdä mitä se siloneula on saanut meille vastineeksi. Kato tää. Ihan varma. On. Ja sit vasta istuu ja kelaa. Nyt on vähän isompi. Ei ollut kyllä urpojen mittakaavalla isompi nyt meidän mittakaavalla. Samanlainen. No voi solmu auki. Mitä p***a? Tässä kiroin. Ei oo hyvää päivää. Ei oo mä. Neljä nostoa. Joo. Ja nyt on... Yksi kiinni niistä. Joo. Solmupoikki. Joo. Mulla on yksi nosto vastaisku sillä, että unohti kelata, kun on Baitrunnerin siimat solmussa ja sitten kala irti siinä. Nyt on niinku 10 minuutin sisään 2 kalaa, mitkä olisi pitänyt saada ylös. Sitten meillä olisi niin. kortti täynnä. Se kun sais 3 kalaa, niin sitten sen jälkeen voisi alkaa. Joo, sit voisi alkaa katsoa sitä kokoa metsästämään. Kyllä se täytyy meidän jotain saada nyt kuitenkin. Nyt oli ihan selkeästi aika monta kalaa tullut kyllä. Joo. Saikohan noin? Ja kaikkein pahimpia omat mokat. Niillä on taas kala. Tarvitaan se 3 kalaa. Pane, korttia täyteen. Kortti täyteen ensin, sit C-käsis. Just näin. Pikkuhiljaa kerralla. Se on niinku enkkakala. Ei oo kiva ottaa sitä suoraan tietysti siitä niinku 0–100, vaan hyvin välisteppeen. Se maistuu aina vähän paremmalta. Joo, mä ois halunnutkaan 10 vielä tässä vaiheessa kautta. Ei missään nimessä. Tästä on se 10 vähän myöhemmin. Vähän niinku viime kaudellakin.
kuvaus päällä. Ei karttua tätä kalaa. GoPro päällä. Sitten haluan laittaa se. Ui. Otatko tuon painonpäket tästä? Ei nyt mä en halua koskea mihin. Missä? Nyt alkaa käymään jännä kakkana niinku tuon niinku sen nostamisen, koska mulla oli joku hanska. Mulla on hanska tuolla kanssa. Okei, hyvä. Tää oli vaan väärä kädellä. Alkaa olla valmiin. Saatana. Älä. Miten se jäi nyt noin? Hirveä tässä äätöä. Nyt jos saat vaan. Älä. Se lähtee vielä. Pelästy sua. Nyt valmiina. Mulla on kans kala. Saat lähteä juoksemaan jos haluat. Yes! No niin. Joo, se on sitten meikäläisen enkkakala, että tän isompaa en oo koskaan saanut. Ei oo tosiaan mitään jättiläisiä tullut. 6,2 kiloa ja 101 senttiä. Meni se metrikin rikki nyt. Tervehdys. Mitäs menee? Meillä menee periaatteessa ihan hyvin, mutta tavallaan ei kauhean hyvin. 2 kalaa ollaan saatu vasta ylös. Me ollaan saatu 2 vasta ylös ja tiputuksia vaikka kuinka älyttömästi. Kyllä, meillä on tässä 1 kala ahkios parhaillaan, mutta voidaan ottaa kyllä tähän väliin. Ei perhana, teillä on kala ahkios. $111. Joo. No, 111. 111 senttiä. Saa silloin olla, voit pistää enkkoja uusiksi, jos meinaa tän päivän voittaa tänään. Alright, meillä on vissiin, montas meillä on yhteensä ylhäällä? Olisiko meillä 6 tai 7? 6. Ylhäällä. 6 ylhäällä, joo. Mikä on isoin? Pisin on 111. Ui, Oho. Jukka sai 101. Okei, aika hyvin. Se oli meille erittäin hyvä. Mitäs sitten 2 muuta? Kisakalaa tällä hetkellä.
kokonaispituus oli tasan 3 metriä tällä hetkellä meillä. No niin, just. Meillä on 172. Joo. Okei, siellä on 2 kalaa. 2 kalaa. Me ollaan siis tiputettu. Mä oon tyrinyt muutaman kalan ihan omaa sähläilyyn ja sitten hylsyjä on tullut vaikka kuinka monta. Niin, eli ainakin tuntuu siltä, että tänään hän loottipäivä. No Joo. varmaan. Tapahtumia on ollut kyllä paljon ainakin meille. Ja aloitinkin Jukallekin kalaa. Jukka on saanut molemmat. Alright. Aika nätti. Että johto on niinku aika ylivoimainen, mutta täällä on taas sellainen paikka, että voi yhdelläkin kalalla oikeasti. Silloin me ei ohitikaan aika sairasta. Ei ehkä ihan yhdellä, mutta... 2,5 tuntia suunnilleen. Joo. Kyllä nyt ainakin 1 kala pitäisi siihen aikaan saada. Kohtuu noloa, jos me jäädään siihen 2, ettei tuu kortti täyteen. Mut mikä noilla oli? Tasan 3 metriä. Tasan 3 metriä, joo. Ja meillä on 172, eli 128 senttinen hauki. Kyllä, se olisi ihan napattavissa. kumma, jos se nyt yhtään haukia vielä. Niin, joskin ilmeisesti kuitenkin toi... Se... Ei tuo, mulla on siinä isossa serissä kala. Ei siellä oo mitään. Ei oo. Ei, onks tää liian iso tää särki? Aika tyypillinen tapa tääkin puhelisoton jälkeen aika paljonkin tää syönti hiljentynyt. Meillä taitaa olla itse asiassa ei yhtään tapahtumaa ja se on helppoa täällä kun näkee tossa silloin ei ollenkin samalla, niin niilläkin on ollut vaan 1 vipan nousu taitaa olla saultuna. Et ainakin meidän johdon puolesta ainakin näyttää ainakin suhteellisen turvalliselta ja muutenkin ollaan nyt huomattu tällä kaudella, että aika selkeästi on aamu ja aamupäivä painotteista syöntiä, että yleensä iltapäivällä tärppivälit on aika paljon pidentynyt ja käytännössä loppunut kokonaan. Mutta sen puolesta ainakin meidän tää 3 metrit tulossa nyt. En nyt sano varma, mutta ainakin aika hyvältä näyttää, että ollaan tää kisa voittamassa. Toki harmi sinällään, että oltais vielä voitu laittaa vielä vähän reilu 3 metriä vielä lisää, mutta eiköhän tää 3 metriäkin riitä tälleen näin, että voidaan Siloneulan porukalle näyttää vähän, että miten tää Ismeten homma toimii. Että kun oikeat kaverit jäällä ja oikeat syötit vedessä, niin se tulee ihan hyvän kokoista kalaa. Kyllä tässä alkaa vähän ehkä tämän päivän osalta alkaa olla vähän usko lopussa. Varsinkin kun kaikki sanoo, että se syönti ei enää alkaisi missään vaiheessa. Joo, että kyllä se on tästä, jos jonkun kalan vielä saa, niin se on sitten ihan puhdasta tuuria. Vippa! Olevi! Olevi vippa! Ei oo iso. On iso! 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 Kato, se on ui. Se on hyvä. Se on hyvä. Otetaan sitten nää hanskat. Tuo varmasti. Oi. Nyt on Olevi vetää joka puolelta järven isoja kaloja. Vaan sano.
Mitä rihavat kyttäkö? Noniin, nyt. Elä heillä. Käänny. Käänny nyt. Oi vittu. Oho! Oi. Nyt on iso! Nyt on iso! Jumalauta! Nyt on iso! Hei Vippo! Yhtä pitkä kuin Aavilla, mutta ei oo niin paksu ehkä. Se on vitu pitkä. Se onko pitkä? Oh. Näin leveä. Oh. On iso tääkin. Näyttävä. Kyllä vaan kyytiin. Löysitkö tuon jarru? Uskomatonta. Sairasta. Aivan sairasta. Tää on pidempi kala varmaan tässä. Mulla varmaan ehkä paino. Kato, täkykin on vielä kiinni. Tätä on ihmettänyt. Tätä se on parhaimmillaan. Ai että. 115. 105. Koko päivän tulos 3 metriä 30 senttiä. Ei huono. Ei huono. Ihan sikki meininki. Ihan peräkkäiset piippaat sama aika. Kyllä. Ison kala otti hetki. Kyllä. Kisa oli sitten vähän niinku taputettu. Järkyttävä. 3 kalaa mitä ne sai 5 minuuttiin. Josta 2 on ihan reilusti metrin kaloja molemmat. Ihan reilusti. Oma käsi vuotaa. Hasumin lähti. Suoraan tähän oli suu. Sinne menee. Ai yksi huikeampia päiviä ikinä. Ihan älytön. On tää lisäharjoitusta. On se vähän kun joutuu yksin kantaa 3 miehen vastaan. Sitten. Nyt 1 kala nyt vielä 10 minuuttia. Tulisi yksi, niin saataisiin kortti täyttää. Saa nähdä tuleeko. Nyt on 2 kasin kalaa, 1 7 kala ja siellä on Vippa. Illan viimeisiä viedään. Me miettii, että oliks se syönti tässä. Saadaanko vielä kirsikka kakun päälle? Siis kisa-aikaa jäljellä 10 min sanoin saa taas jonkun kalan tuolle. Oi hitto. Mulla taas hyvä kala. Sen verran jäi taas seinä. On tää hyvä kala ihan tällä. Hei nyt kuulkaa, nyt voi mennä 10 kerran. Pysäät tätä, täällä on vielä. Nyt on iso kala kiinni. Nyt mä veikkaan, että nyt on ensimmäinen Ismete 10. Nyt veikkaan, että voi olla. Tää vetää paremmin kuin me yhdessä. Niin tää vetää ihan sika hyvin. Nyt jännittää. Nyt on muuten... Nyt alkaa oikeesti jännittää, koska... Kertaakaan ei ollut vielä näkyy. Kato. Oi vittu, oi. Paljon on erottanut siitä. Sen verran iso pyyrystö. Tappetaan hyvin. Ei Sanna.
Mitä Kato. Ei vittu. Ei jumalauta. Nyt alkaa jännittää oikeesti, tässä ei mitään järkeä. Mitä ihmettä? Se on ensimmäistä kertaa osaa. Oi. Olet siitä vaan. Hitto on paksun näköinen selkä. Nyt on lähellä 10. Nyt on lähellä. Ihan jäällä. Ai Mitä vitsi. täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu oikeesti? Mitä? 118, se on niinku millivaja. 119. On joku 10 tyyli. 12,7. Se on aika tasa 10, toi 2,7. 12,7 se on. Jotain. On se. 266. 10,4 se ottaa. Mikä se on? 10? 10,40. 10,40. Okei. Aika jees. Ihan jees. Aika hyvä. Siinä on. Kisa-aika loppu. Pari minuuttia sitten ja viimeisestä illan vikasta vipasta niin 10,40. Eli karva yli 10 kala. 1,18 m oma pituusennätys. Aivan jää tämä fiilis, että ei voi muuta sanoa. Väänsi ihan törkeä hyvin. Sanoin just Olaville ja Jani sulle, että nyt on kyllä parempi kalaki ja nyt on varmaan se 10. Näinhän se oli. Jostain paremmasta järjestä äijä olisi lähempänä uutta ennätystä, mutta tällä kertaa tää on pelkästään pituusennätys. High five. Takki tyhjä ja auki. Nätti oli helvetin nätti ottaa nää kalasteekaan. Eli meidän tän niinku 5 pisintä skabassa olisi ollut 5,44 tänään. 5,44 m. Ei paha. 98 senttiä. Meillä olisi ollut sen sijaan meidän 5 parasta, se olisi ollut 172. Sama myös 3 parasta. Kyllä niin. Ja 2 parasta. Uskomaton, että se tapahtui. Mä en voi vieläkään käsittää, että se oikeesti tapahtui. 344. Eka 10. Mä en oikeesti siis mieti, äsken tuli 8 pisteen. 4. Ja mä olin ihan varma. Mä sanoin sulle, kun mä juostin sinne vikalle vavalle, että ihan sama mitä tapahtuu. Ja tää päivä oli jo timanttia. Ja sit sieltä tulee se kirsikka. 10 kiloa. 40 grammaa. Silti mä haluaisin tuosta tänne järvelle seuraavan kerran, kun nää on niin Aika sairasta. pitkiä. On vaikea saada isompi. Paras ismetepäivä meidän porukalle ikinä.